Kuka on syyllinen? Neljä ystävää meni luistelemaan, mutta muutaman tunnin kuluttua yksi heistä löydettiin kuolleena. Kolme pääepäiltyä ovat hänen mukanaan olleet ystävät. Voitko kertoa minulle, kuka heistä on vastuussa murhasta? Tässä arvoituksessa sinun on kiinnitettävä huomiota jokaiseen yksityiskohtaan kuvassa löytääksesi vastauksen. Tarkkaile huolellisesti jokaista epäiltyä ja esitä vastauksesi. Aikasi on loppumassa. Tässä on arvoituksen ratkaisu. Poika A on syyllinen. Katsokaa, kuolleen tytön kädessä on palanen poika C:n paidasta. Joten, poika A on syyllinen tytön kuolemaan. Onnittelut kaikille, jotka löysivät syyllisen. Tilatkaa kanavani, jotta voitte haastaa itsenne vaikeammilla arvoituksilla.